yhtäkään suomalaista lasta heidän uhrikseen. Ei ainuttakaan! Muistakaa joka kerta arvioida kaikki yksilöinä, kun olette henkilökohtaisessa tekemisissä. Minä joudun julkaisun tekemään varsin ikävään tilanteeseen, kun heitä on niputettava tiettyihin ryhmiin. Minun mielestäni ihon väri ei ole mikään tekijä, vaan se mitä ihmisellä on pään sisässä. Haluan lopuksi myös kiittää Suomen poliisia. Normaalisti en tykkää poliisista. Niitä vanhempia jermuja, te olette isänmaallisia ja heitä kiitän lukuisista vihjeistä. Ilman teitä monikin asia olisi vieläkin piilossa ja todellakin selvittämättä. Edelleenkin pistän 100% sille, että en vasikoi teitäkään koskaan. Te vanhemmat poliisit arvostatte traditionaalisia asioita. Hyvä niin. Lopuksi haluan sanoa joukkueihmisenä, että vain sinä ja minä voidaan asioihin vaikuttaa. Mieti tilanne, jossa äänestäjät seisovat toisella puolella lankkua ja toisella puolella lankkua tyhjän päällä vaikka Alexander Stubb. Mitä Stubbille tapahtuu, kun ne ihmiset eivät enää seiso siinä toisella puolella? Pitäkää lippu korkealla, minä pidän ainakin. Romantiikka on aina ollut heikompien puolella historiassa. Jokainen meistä pienenä halusi tehdä jotain merkittävää, joten jokainen tuulesta tuuleen sinä jäät historiaan, jota lapsen lapsesi lukevat. Haluatko, että esiinnyt niissä tiikerinä vai lampaana? Kiitos.